Olemme täällä Ainulassa, joka on täynnä tarinoita, täynnä kertomuksia, täynnä hienoa tunnelmaa. Museonjohtaja Hilkka Helminen, olet vienyt minut tänne yläkertaan. Mitä täältä yläkerrasta löytyy? Täällä oli Sibeliuksella työhuoneensa kaikkein pisimpään, yli 40 vuotta. Eli Sibeliuksella oli se työpöytänsä Ainulassa kolmessa eri huoneessa. Ja lopulta sitten iäkkäänä hän muutti työpöytänsä ja ja työtilansa ja, ja lähimmän nuotti, nuotti käsikirjastonsa alakertaan, mutta tämä huone oli hänellä työhuoneena todella pitkään ja täällä on myöskin yläkerrassa vanhempien makuuhuone, eli tässä talossa vanhemmat pitivät yläkertaa omanaan ja, ja tyttäret sitten niin kauan kuin kotona asuivat, niin käyttivät alakerran sivuhuoneita makuuhuoneina. Silloin kun tämä Ainola rakennettiin, niin Sibeliuksella oli kaksi vaatimusta. Toinen oli vihreä takka ja toinen oli se, että työhuoneesta on näkymä järvelle. No niin oli tuolta alakerrasta, vaikkakin nykyään puut hieman näkymää peittävät, mutta niin oli myös täältä yläkerrasta ja ilmeisesti oikeastaan parempi näkymä täältä. Kyllä vain, täältä yläkerrasta näkyi, näkyi paremmin ja avoimemmin. Ymmärrettävää, että nykyaikana sitten on tullut rakennuksia lisää ja puut kasvaneet ympärille, mutta Kyllä täältä vielä järvi näkyy. Täällä yläkerran työhuoneessa on kirjallisuutta hyllyillä. Minkä verran olet tutustunut siihen, että mitä kirjoja täältä löytyy? Sibeliuksen Ainolan kirjasto käsittää yli 3000 nidettä. Se on, on tarkastikin luetteloitu ihan Helsingin yliopiston kirjaston toimesta ja se on, on nykyisin löydettävissä Ainolan kotisivuiltakin. Ja siellä on vielä mielenkiintoisena asiana omistuskirjoitukset ja myös käännettynä englanniksi, että siihen pystyy tutustumaan hyvin, hyvin seikkaperäisesti. Kirjallisuus ja kirjasto oli, oli se oli aika laajaa. Tietenkin oli, oli sen musiikki käsikirjastoa, mitä täällä, täällä työhuoneessa on paljon. Ja sitten yhden osan kirjastosta muodostavat ystävien ja aikalaisten kirjat ihan ensipainoksina, omistuskirjoituksin. Todella mielenkiintoisia kirjoja. Ja sitten paljon historiallisia romaaneja, joita Sibelius käytti musiikkinsa pohjaksi. Runoja, ne ovat siellä alakerran kirjastossa. Ja sitten viimeisenä osana tulee sellaisia Sibeliukselle lahjaksi annettuja kirjoja, paljon hänestä itsestään tehtyjä, mutta sitten juhlavia lahjakirjoja. Mutta Ehkä sellainen mielenkiintoinen osa on, on ne, ne romaanit, joita hän luki, ja runot, joissa kirjoissa on vielä merkintöjä, mitä hän on käyttänyt. Hänen, hänen kantelettaressaan on, on merkintöjä. Samoin Shakespearein kirjoissa, erityisesti Myrsky, joka sitten ilmestyy musiikissa saman nimisenä. Että sieltä niitä inspiraatioita haettiin myös. Eli tämä talo on todellakin täynnä taidetta, musiikkia ja kirjallisuutta, myös kuvataidetta. Eli Jean ja Aino Sibelius aika paljon saivat lahjaksi tauluja ja teoksia. Kyllä vain. Heidän ystäväpiiriin kuului myös kuvataiteilijoita. piirit olivat tuolloin melko kiinteät ja, ja suppeat ja, ja taiteilijat tapasivat toisiaan ja Ainolaan kertyi, voi sanoa, että suomalaisen kultakauden pienoiskokoelma täällä on Akseli Kalen Kallelan, Pekka Halosen, Lennart Segerstrålen, Albert Edelfeltin ja tietysti Aino veljen Eero Järnefeltin maalauksia, ihan vain <laughs> yksi osa lueteltuna, paljon muita. Kaikki ovat, ovat kuitenkin kotimaisia, suomalaisia taiteilijoita. Ja kaikki työt tosiaan tulivat tänne lahjoina, osa ihan juhlavasti syntymäpäivälahjoina, mutta sitten semmoisina mm, Pieninä syntymäpäivätervehdyksinä tai muina tuliaisina, kun ystävät kokoontuivat, niin, niin tuotiin omia luonnoksia ja taidetta. Soittimia täältä löytyy myös, totta kai tuo mutta esimerkiksi tässä meidän vieressä on tällainen kantele. Miten tämä on päätynyt Sibeliuksen työhuoneeseen? Sibelius sai tällaisen suuren 21-kielisen kanteleen 1950-luvun alussa, eli siis varsin myöhään siinä vaiheessa hän ei enää, enää, itse kannelta paljon soittanut. Tässä haluttiin hänelle esitellä tämmöistä uutta kanteleen tekniikkaa siinä mielessä, että josko kanteleesta olisi ihan orkesterisoittimeksi. Nuoruudessaan Sibelius sävelsi kanteleelle muutamia teoksia ja sitten osa on vielä sovitettu kanteleelle, mutta kyllä tämä kantele jäi sitten vähän Vähän vähemmälle soitolle, mutta tämä on, on ollut muutamalla konserttikiertueilla nyt ihan viime vuosina. Museonjohtaja Hilkka Helminen, sinun takanasi on taas sen viulukotelo, mutta viulu on kadonnut sieltä. Kyllä, <laughs> mihin? Kyllä vain, viulukotelo on tyhjä ja viulu täältä on käytössä edelleen. Sillä soittaa Sibeliuksen tyttären tytär Satu Jalas. Viulisti ja viuluopettaja. Hän on tehnyt elämäntyönsä Italiassa Parman konservatorion viuluopettajana. Nyt eläkkeellä ollessaan hän on sitten paljon kiertänyt soittamassa Sibeliusta maailmalla ja, ja soittanut paljon myös näitä mm, hiljattain löytyneitä uusia teoksia. Ja Tämä viulu soi nyt myös tuoreella CD-levyllä, on äänitetty ainolassa historiallinen levy, jolla soivat Sibeliuksen omat soittimet, viulu, piano ja laulut. Minkä niminen levy? Se on Ainola levy. Sillä nimellä voi etsiä. Ö, oliko niin, että viuluja oli toinenkin kappale täällä? Kyllä vain. Niillä viuluilla on ihan, voisi sanoa, sellainen aivan kiehtova satumainen tarina. San Sibeliuksella oli tuo kuuluisa kaima veli merikapteeni Juhan Sibelius, jonka nimikorteista sitten Saan nimikin tuli taiteilijan nimeksi. Mutta Juhan Sibelius kapteenina, hän oli Pietarissa ja tuolla kirpputori pöydiltä löysi kaksi viulua. Hän ei soittanut itse viulua, että hän ei ole voinut viuluja kokeilla ja tuskin niistä sitten maksoikaan kovin paljon, koska, koska ei pystynyt enempää tutustumaan niihin. Hän toi veljelleen Pär jolla oli kaksi mielenkiintoista harrastusta, tähtitiede ja viulunsoitto. Ja, ja sitten Pär Sibelius soitteli ja, ja, aikaa myöten sitten viulut toinen toisensa jälkeen kulkeutuivat Hämeenlinnaan nuorelle Jannelle soittimeksi. Ja ovat edelleen siis suvun käytössä ja ahkerasti soitettuina ja sen vuoksi viulukotelo on tyhjä. Viulu eivät ehdi, ehdi ehdin näyttelyihin eikä, eikä muualle lepäämään. Mutta sellaisen vihjeen voin sanoa, että ensi syksynä avautuu Helsingissä kansallismuseossa Sibeliuksen musiikkituotantoa esittelevä ja analysoiva näyttely. Ja siellä on sitten hetken aikaa myös tuo viulu nähtävänä. Viuluista siirrytään Flygeliin, eli tuolla alakerrassa on flyygeli, Steinway et Sons, merkkinen sellainen, ja Sibelius sai sen lahjaksi, 50-vuotislahjaksi, sen hänelle ostivat ystävät. Siinä on mielenkiintoinen teksti, Steinway et Sons, tekstin alla, eli siinä lukee, että Makers, mitä tämä teksti kertoo? No tällaisen tarinan sille olen kuullut, että se on pianon valmistajien tervehdys tunnetulle säveltäjälle. Siis, piano tilattiin Steinwayn Hampurin tehtailta. Tosin sen koneisto on New Yorkin Steinwayn tehtailta ja sitten Hampurissa rakennettiin kuoret. Ja sieltä sitten aikanaan lokakuussa vuonna 1915 laivalla piano lähti Suomeen. Ja tiedettiin, kenelle piano on tulossa, niin pianon valmistajat lähettivät näin tervehdyksensä. En ole nähnyt tällaista makers-tekstiä, muissa pianoissa ja olen täällä no, kysellytkin, kun tästä on tullut puhetta, että, että missä mahtaisi olla, olla, muualla tuo teksti, missä olisi sellainen piano, mutta en ole vielä kuullut sitä. Joo, saa Ilmo ilmoittaa kyllä, kyllä mielellään minulle, jos, jos on muitakin Steinwayn pianoja tällä lailla omistettu soittajalleen. Eli Ainolaan museonjohtaja Hilkka Helmiselle voi kertoa, jos tällainen piano tulee jossakin vastaan. Kyllä. Minkä verran Sibelius teki sävelystyötään tuon pianon ääressä ja minkä verran työhuoneen rauhassa? Pääasiassa kirjoitustyö tehtiin työhuoneen rauhassa ja nimenomaan sillä lailla rauhassa, että, että oli hiljaista ympärillä. Usein ilta myöhällä talo hiljeni ja oli, oli, rauhallista ja perhe tottui siihen, siihen, että oltiin silloin hiljaa ja annettiin työrauha pianoa ja soittimia käytettiin sosiaaliseen soittamiseen. Improvisoitiin, soitettiin. Musiikkiahan ei silloin tullut valmiina koneista niin kuin nykyään, vaan, vaan, perheessä soitettiin paljon itse. Ja tosiaan Sibelius improvisoi, teki luonnoksia kyllä, mutta se, se viimeisin työvaihe tapahtui kirjoituspöydän ääressä. Ja täällä Ainolassa on sellainen muhkea pietarilaista alkuperää oleva mahonkinen kirjoituspöytä, jonka nuori pari Aino ja Sean saivat häälahjana Ainon vanhemmilta. Ja se pöytä kiersi heillä kaikissa asunnoissa ja kaikissa työhuoneissa täällä Ainolassa. Ja sen ääressä on kirjoitettu suurin osa tuotannosta.